Joo, pikainen katsaus sitten, ennen kuin lähdin, niin käyn vielä takaisinpäin, kun rupesi porteilla olemaan ruuhkaa, niin rossuja löytynyt sitten. Pentium. Mitenkö toi nyt sitten saa näkyviin? Pentium, Pentium. Pena, pena. Se on HD-kamera. HD-kamera. Tätä varten. Joo, nyt kun ei ole sitä taas sitten kovin äkkiä. Tossahan se oli ihan vieressä. Niin niin, Pentium 4 löytyy. Ja on 1500 MHz. Ja siinä on sitten 2880 ja 2880. Elikkä ihan käyviä pelejä. Nykyään. No se on melkein Dual Core 24 riittää, mutta kyllä näilläkin nyt jotain en pelailee. Sitten näitä muisteita tosissaan, mitkä on vähän surkuhupasia, ikävä kyllä. SD-rammeja, niitä on niin perkeleesti, 32 kampaa. Niitä on ihan helvetisti. Sanotaanko, että en olisi ottanut, olisin tiennyt. Ei se mitään, mutta täällä löytyy sitä parempaa. No BIOSin batteri täytyy mitata. Sitten löytyy pari tämmöstä. DDR1 400 512 ja 512 sitä 400. Mulla on tuolla kans DDR1. Mutta on 266, ja en oo kyllä kuullut, että niin hitaita on olemassa, niin mä vaihdan nämä sinne sitten. Semmonen katsaus. Elikkä puhutaan emolevy, mihin sopii Prossa 939 tänne rakentumaan pikkuhiljaa. Mutta ei mitään. Nyt mä lähden alkoon ja sitä ennen mustat kaappiin.